Tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen. Paikalla on Haminasta ykköspalkittu Nella Saarikorpi sekä pelijohtaja Jussi Toikka ja Mynämäeltä ykköspalkittu Linnea Rekola ja pelijohtaja Petri Hännikäinen. Ottelu päättyi vieraiden voittoon jaksoin 1-0, eka jakso 4-4 ja toinen jakso mynämäkeläisistä surullisesti 3-9. Nella Saarikorpi, kerääpä lyhkäisesti, miten peli omasta mielestäsi sujuu tänään ja mikä oli tämä lopputuloksen aiheutti? No ekalla jaksolla ei oltu riittävän hyviä, että ei mennyt hirveän hyvin se, mutta sitten tokalle jaksolle hyvin saatiin sitten parannettua niitä. Kiitos ja kysytään sitten taas Linnealta vastaavasti, että mikäs Mynämäellä aiheutti sen, että toinen jakso oli vähän enemmän, jäi niin kuin piippuun, että toinen vuoropari ratkaisi ottelun toisen jakson osalta. No ehkä Räpylässä tapahtui sellaisia jotain virheitä, mitkä olisi pitänyt niinku normaalisti niinku pitää. Että niinku just pallo pomppisi, jotain semmoista. Okei, selvä. Mennään päästetään pelaajat loppuverryttelyyn ja jatketaan pelijohtajien kanssa. Jussi, ensisijaisesti onneksi olkoon voitosta ja tietysti mynämäkeläiset oltiin varmaan tyytyväisiä täällä ekan jakson jälkeen, koska ei oltu varmaan paljon budjetoitu tähän ottelun pisteitä, mutta miten itse näet ottelun kulun? No kyllä ekalla jaksolla niin vähän niin kuin jäi, ettei saatu sitä sisäpeliä pyöri koko aika väärästä kohdasta ja sitten ei niin kuin saatu oikein käännettyä niin kuin millään tavalla. Sitten siinä ei tullut oikein niin sanotusti onnistumisia kuin tuossa yhdessä vuorossa. Että vuorot, missä me saatiin tilanteet hyvin päälle noille oikeille meidän lyöjälle tuohon, niin mun mielestä me kyllä lyötiin tänään hyvin, että ei ollut silleen, että vaikka vähän sanoa pallo pomppi, mutta kyllä me ehkä kumminkin sanoisin, että me oltiin aika tylyä tänään, että oli tosi hyviä lyöntiä palloa väliin ja jatkeille ja muuta. Et ei niistä nyt hirveästi olisi voinut muutakaan tapahtua kuin mitä tuossa tapahtui, että silleen pitää olla niinku tyytyväinen, että ei mun mielestä kyllä missään tapauksessa ollut, että kaveri olisi antanut jotenkin enemmän. Mutta ulkoon meidän tietysti pitää pystyä parantamaan, että vähän liikaa annettiin tilanteita, että se on niinku se, mihin pitää keskittyä jatkossa. Tosiaan tuolla katsomossakin asiantuntijat kaikki kyllä ihastelivat, että kotituslönnit oli kyllä lyötyjä juoksia pääsääntöisesti, että se ei ollut välttämättä Mynämän ulkokentän heikkoutta, vaan oli hyviä lyöntiä ansiosta. No joo, kyllä munkin on ihan samaa mieltä, että kyllä oli tylyä lyöntiä, että toki sitä aina sinne väliin mahtuu varmaan joku pien pomputus, mutta ne kuuluu kumminkin peliin, että kyllä pääsääntöisesti tulee aika tylyä lyöntiä palloa väliin ja muuta, että kyllä niihin pitää olla niin tosi tyytyväisiä. No tehdään hänelle sitten vastaava kysymys, että eka jaksolla Mynämäelle käytännössä annettiin vähän voiton mahdollisuuskin jakson osalta, mutta jos kysyisi näin, niin periaatteessa meidän perussynti, että ulkopeli oli aika hyvää ja kestävää, mutta sisäpeli, kotiutustilanteita oli varmasti sen verran, että olisi ollut mahdollisuus enempiinkin juoksuihin, niin miten sä itse vetäisit yhteen tämän pelin? Joo. Eka jakso harmittaa sen takia, että se oli täysin otettavissa, että kyllä minä sitä vähän meillä tarjosi sitä eka jaksoa, mutta ei oltu valmiit ottamaan ja se harmittaa. Sillä eka jaksolla annettiin 2 ekaa juoksua, itse muut on tullut enemmän tai vähemmän lyönneillä, varsinkin toisella jaksolla löitte tosi hyviä lyöntejä. Niin kuin sanoit, että ne oli ottamattomia tai niillä olisi pitänytkin juoksut tulla, niin joo, kyllä, pitää paikkansa. En tiedä mitä tuossa toisella jaksolla tapahtui. Se oli vähän hengetöntä, eikä saatu kunnon alkuun siihen ekassa vuorossa, kun siinäkin oli mahis, mutta siis harmittaa tuo eka jakson ottamatta jättäminen. Ei oltu valmiit siihen. Ja tietysti se, mihin se jakso päättyy, on varmaan semmoinen, että on katseltu videoita ja varmaan katsotaan sen jälkeen, mutta se mitä itse on, niin varmaan se, että meni tuomarilta ihan oikein, ettei siinä ole. Joo, he ovat sen tuomin, että se on juuri näin. Joo. Onko lehdistö jotakin kysymystä? Molemmat kohtelee saada kysymys ja Hamina ensin, eli pari onnistunutta vuoroa ilmeisesti ratkaisi tämän. Tuli kakkosjakso, tuli 1 onnistunut vuoro, mistä tuli juoksu ja sitten samoin ykkösjakso. Niin. No joo, että ekalla jaksolla oli 1 vuoro jo, missä onnistuttiin, muuten ei oikein, tuli vähän merkkivirheitä, tuli vähän sellaisia sähläyksiä, mitä ei ole välttämättä ihan hirveästi tullut, mutta kyllä me sitten toisella jaksolla niin 3 vuorossa tehtiin niitä juoksuja, että sitten saatiin joku vuoro taas mennä kyllä vähän sinne loppupäähän ne lyöjät, mistä sitten lyötiin niitä juoksuja, mutta joka tapauksessa kyllä me niin näen, että toisella jaksolla kumminkin suhteellisen hyvin lyötiin ja oltiin siinä. Ja sitten se oli vähän rauhallisempaa se pelaaminen, niin saatiin sitten vähän paremmin sitä tilannettakin. Että
Hännä, mitä tapahtui neljännen lopussa, kun tuli kolmas palo? Miten tuomari selitti tilanteen? Olivat katsoneet kuulemma, siis tuomitsivat sen estämiseksi, että lyöjä ei riittävän nopeasti siirtynyt lyöntinsä jälkeen pois häiritsemästä lukkaria, joka pääsi palloon. Vaikka meillä nyt yksikään etenijäiset edennyt, koska tämä oli niin kuin vähän niin kuin harjoiteltu kuvio tämä homma, niin tästä sitten rankasti, että toisella merkataan lento. Okay. Niin, en mä oikein ymmärrä tuota tuomioon, mutta näinhän sen tuomitsija kuulemma olivat katseleet sen videolta, että lyöjä esti kuulemma lukkarin nopeata pääsyä lautasen ääreen ja syöttämästä nopeata uutta syöttöä, niin he on sen tuominneet ja pysyvät kannassaan. Ja... Okay. Vähän jää kaivelee pelaaja kolmosella ja tuohon päättyy nelosjakso 4-4 tilanteeseen. Olet ihan oikeassa. Hyvä, onko lehdistöllä muuta? Ei muuta. Jollei muuta, niin Jussille hyvät kotimatkat ja kiitokset vierailusta. No niin, kiitos.